Jingle bells swing and jingle bells ring, snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock, a jingle bells chime and jingle bells. Terve. Terve. Törmänaattor. Tervetuloa jouluhaaste kalenteri, mikä onkaan päivä 2. Joulukuun toinen päivä on tänään. Mitä mä tänään teen on, että mä teen kuinka nopeasti voit syödä suklaakalenteri haasteen. Jos mä saisin tämän auki, niin mä voisin myös tehdä tämän. Joo. Noin. Elikkä tässä näette, tämä on ihan aitoa, kuulette. Tässä on, onko se 24 vai 25? Tässä on 24 luukkua. Joten mun pitää saada syötyä tämän mahdollisimman nopeasti. Kaikki avaa tänne. Mä en avaa itse ennen, mutta niin, mutta saada avattua ne ja syötyä ne. Ja mun tavoite on, että mä saisin sen tehtyä alle minuutissa. Aikuinen mies sai minuutissa ja yhdessä sekunnissa. Ei tarvi olla nielastuna, mutta mä aion katsoa, kuinka nopeasti mä saan sen, että mä laisen kaikki suuhun ja sitten nielastun. Joten aloitetaan. Noni, N, Y, T, nyt. Mitäköhän tää olisi, minuutti 45 sekuntia ehkä kesti syödä ihan nielasta ja laittaa suuhun syödä nielasta, eikö se ole no, laittaa suuhun oli kesti varmaan vähän yli minuutti, joka mä sanoisin, jos mies, aikuinen mies, kun mä sanoin, se kesti minuutti 1 sekunti, mulla kesti mitäköhän minuutti 10 sekuntia, mä näen se vasta tässä editoimisessa, niin tai editoiessani, niin lopputulos tulee ihan kohta tonne näin. Mutta kiitos, kun katsoit lisää tämmösiä tähän jouluhaasteeseen. Laittakaa please ideoita, mä tarvitsen niitä.
Mutta kuitenkin, kiitos kun katsoit ja nähdään huomenna.